Arvatkaapa, missä mä nyt on. Mä oon grafiikan luokassa. Tässä on Itsi. Ja hän on grafiikan opettaja. Mä tein tällaista oliota. Kirjoitetaan toisin. Kiitos paljon. Me menemme laittamaan hapon, eikö se? Kyllä muuta. Tämä on jännää, kun vaan kuuluu edes hapon yksille. Jos mä kaataisin sitä mun kädelle, niin yhtäkkiä mulla ei olisi kättä. Minä otan teipiä ja laitan teipi levyn taakse. Laitan noin. Minä en koske sen hapon. Vain tulen tähän. Neljätalta. Tämä on U-talta. Se on iso U, ihan tällainen muoto. Tämä on se terä. Ja sitten toinen pieni U-muoto. Se on täällä. Se on noin. Ja sitten sulla on V-talta. Pienen vielä tällainen hanska, että suojelet sun vasen käsi. Eli nyt mä oon tekemässä niinku tätä kaiverrusta. Tämä on pantu tuollaiselle kuumalle ylle. Ja sit nyt se on paljon helpompaa kaivertaa, kun se on kuuma. Ja siksi mulla on hanska, koska siinä helposti menee se ää ja sit voi käydä vähän se ouch. Ja tää on tosi jännää, mitä tästä tulee, kun sit tähän pannaan väriä ja sit tää ilmestyy siihen silleen. Tällainen. Laitetaan se paperi tänne. Sitten levy käännetään ja laitetaan mahdollisimman keskelle. Ja pressi on tehty kahdesta sylinteristä, jotka ovat todella lähellä yksipäisestä. Tässä syntyy tällainen uudistus tai paksu. Pitäisi vain katsoa. Sitten just tästä. Ihan noin. Jatkuvasti. Hyvä. Kiitos. Ja nyt sä voisit nostaa se tämä. Nostat suojapaperi. Ylätys. Joo, hieno. Tänne. Ja sitten otat tämän ja irrotat tästä. Just oikein. Mahtavaa. Palautua. Eli sä tyhjentät nyt värin pois. Ihan rohkeasti, muistatko? Se pitäisi tuntua. Se on ihan hyvä, ei kai mene lopun saakka. Että se pitäisi mennä läpi. Nyt tulet tänne, koska se on aina helppo vetää kuin työntää. Eipä, vetä vielä kerran. Silloin kaikki värit, jotka on nyt levylle, on lähtenyt pois. Ja levy on puhtaampi. Saat yksi, okei, tee kolmas kerta. Ja nyt avataan. Ja nyt katsot, mitä se on väärin. Minä avaan sitten. Jos laitan saman taas. Mutta, mitä puhutaan? Tausta väärin. Eikö se ole? Eli sulla on tällainen väri, koska oli se tausta väri. Ja nyt on se tausta. Nyt sä voisit käyttää toinen väri. Thank you.
Opilat saavat popcornia, he katsovat se jokainen kappale ja piirtävät. Ne tutkivat muodot, koska jokainen kappale on erilainen.